Moi. Mä olen Kiu Eturaatti, tamperilainen tietoturvapäällikkö, IT-alan sarjayrittäjä ja monenlaisten kulttuuritapahtumien vapaaehtoistyöläinen. Jotta puolueellisuusvaroituskin tulee annettua, olen myös Tammerkosken kokoomuksen sihteeri, mutta puoluepolitiikasta en ole kyllä puhumassa yhtään mitään tämän jälkeen. Meillä on kaksi syytä, miksi teen tätä videota. Ensimmäinen on aika ilmiselvä. Hyvää ja parempaa ja innostavampaa uutta vuotta 2021. Olkoon tulevan vuoden haasteet sellaisia, josta selviydymme hieman mukavammin. Asia kaksi. Aion kertoa, mistä minä haluan puhua ensi vuonna videolla. Minulla on avainsana. Sen nimi on ilmastotoiveikkuus. Ennen kuin kerron, mistä ilmastotoiveikkuudessa on kyse, kerron heti ensin, mistä siinä ei ole kyse. Kyse ei ole ilmastodenialismista tai ihmisen aiheuttaman ilmastonmuutoksen kiistämisestä. Päinvastoin, nämä ehkä ihmiskunnan vakavimmat ongelmat ovat hyvinkin vahvasti keskiössä. Mutta haluaisin lähteä tähän aiheeseen hieman toiselta kantilta. Katsotaanpa siis, mitä luukun takaa löytyy. Lähestyn ilmastotoiveikkuutta ensin pienellä historian tarinalla. Menemme aikaan reilusti ennen syntymääni 60-luvun Yhdysvaltoihin, jossa pidettiin varsin kuuluisa poliittinen puhe. Avaruuteen pitää mennä, ei siksi, että se on helppoa, vaan koska se on vaikeaa ja amerikkalainen kävelee kuussa ennen kuin tämä vuosikymmen on ohi. Kuten tiedämme, näin myös tapahtui. Mutta mitä tuolloin tapahtui, esiteltiin koko yhteiskunnalle jättimäinen haaste. Tieteen piti opetella vastauksia kysymyksiin, joita ei osattu vielä edes kysyä. Piti kehittää täysin uutta teknologiaa, uusia mahdollisuuksia todella kiireellä. Piti saavuttaa jotain, mikä tuntui täysin mahdottomalta. Koko yhteiskunta tuli tähän mukaan. Ja koko ajan mielessä oli se kuva siitä, että amerikkalainen talsii kuun pinnalla. Tämä mielessä tehtiin ennennäkemätöntä työtä. Siinä tehtiin siellä täällä kaikki eri alat liittyivät yhteen. Ihmiset halki maan olivat toiveikkaita, inspiraatio levisi. Kuluja oli aika paljon, mutta kuten tiedämme jälkikäteen, ne kulut on tuotettu takaisin aika moninkertaisesti. Tässä on jotain samaa siihen, minkälainen haaste meillä on edessämme ilmaston kanssa. Mutta meiltä on puuttunut toiveikkuus. Me puhumme hyvin paljon siitä dystopiasta, siitä miten meille voi käydä, jos emme tee työtämme oikein. Jos sinulle tämä ilmaisutyyli sopii, kaikin mokomin. Mulla on kuitenkin sellainen kutina, että tällaista negatiivisuutta ja sanotaanko mielimaassa viestintää, kuten myös vihaa ja muuta sen ympärillä, on ihan tarpeeksi. Mä haluaisin kokeilla viestiä tätä asiaa siltä kannalta, että puhutaan siitä, minkälainen maailma me halutaan. Minkälainen, jos me tehdään hommamme oikein, minkälainen Suomi EU-maailma on 5 vuoden päästä, 10 vuoden päästä, 20 vuoden päästä. Piirretään kuvaa siitä, puhutaan pikkusen utopiasta, eikä pelkästään dystopiasta. Ja toisekseen mä haluan, että tämä on inklusiivinen projekti. Viime vuonna mä tein videon, jossa mä olin lukenut erinäisiä tieteellisiä artikkeleja ja tutkimuksia, miten on yhteiskuntia muutettu, eli sitten vallankumousta tai muuta merkittävää muutosta yhteiskunnassa, kun sitä on ajettu, mitkä faktorit on sitä edistäneet. Yksi tärkeimpiä oli inklusiivisuus. Se on vähän trendisana, mutta tarkoitan sitä, että kukin kykyjensä mukaan ja toisaalta niin, että jokainen, joka haluaa tämän hyvän tulevaisuuden puolesta tehdä jotain, on tervetullut talkoisiin. Valitettavasti jonkin verran julkisesta keskustelusta on sellaista, että mennään kupliin. Tuon kanssa minä en ainakaan suostu tässä asiassa tekemään yhteistyötä. Tuota ei ainakaan kuulla, tuo ei ainakaan puhu tästä asiasta. Tuota minä ainakin vastustan. Valitettavasti aika tuttua nykyviestinnässä, mutta mun mielestä niin kauan kuin tämä maa ja maailma on yhteinen, niin kyllä meidän täytyy tätä projektiakin hoitaa yhteisesti. Se on aika monitahoinen haaste. Ja esimerkiksi, heitetään nyt vaikkapa maanviljely siihen mukaan. Me tiedetään, että siellä on paljon maatilallisia, jotka ovat tehneet isoja investointeja, kovaa työtä, investoidakseen vaikkapa nyt uuteen sikalaan esimerkiksi. Jos me lähdemme viestimään sinne siihen tyyliin, että te olette Suomen vihollinen, teistä täytyy päästä eroon, ja ajamaan heidän liiketoimintaa alas, emme todellakaan toimi inklusiivisesti. Näissä ja monissa muissa haasteissa meidän pitää kuunnella ihmisiä, joilla on
huolia, murheita, jopa vihaa ilmastonmuutoksen vastaista työn osalta. Ja kuultamme, sillä vaikka kuinka pöhköä ja kuinka heikoilla perusteilla jollain arviolla tällaiset pelot ovat, se pelon tunne on aitoa. Sitä kannattaa kuulla, sillä se tunne on todellakin aito. Yhtä lailla, kun meidän täytyy tietenkin kuulla niitä, jotka kärsivät masennuksesta, syvästä huolesta ilmastonmuutoksen suhteen. Kaikkia pitää kuulla, ja niin kuin todettu, kukin kykyjensä mukaan. Jokaiselle pitää löytää tapa, millä he haluavat ja kokevat, että hei, tämä on sellainen tulevaisuus, jonka mä haluan itselleni, läheisimmilleni, ehkäpä seuraavalle sukupolvelle. Tämä on sellainen keskustelukulma, joka meiltä puuttuu, ja jota mä tuun avaamaan aika monelta suunnalta. Minulla on jo jonkin verran ideoita mielessä ensi vuodelle. Haluaisin kuitenkin, että meillä voisi olla toiveikkuutta. Mä olin kuuntelemassa Esko Valtaojaa pari vuotta sitten. Hän piti sellaisen puheen, joka ehkäpä jäi kytemään mielessä, josta tämäkin sai idean. Hän kertoi siitä, miten paljon hyvää ihmiskunta on saanut aikaan, miten monessa asiassa on edistytty. Sen parin vuoden aikana, mitä tuosta on mennyt, on tehty entistä enemmän askeleita parempaan päin. Totta kai, paljon on tekemistä. Paljon on vielä huolia, murheita, haasteita. Eikä hän sitä kiistänyt hetkeäkään. Mutta on syytä uskoa, että pystymme parempaan. On syytä uskoa, että muutokset, joihin aina kuuluu jonkun menetystä, tuovat kuitenkin tilalle jotain parempaa. Olemme menettäneet aika monia kulkutautia. Hevosvankkureillakaan ei enää hoideta julkista liikennettä ja näin edelleen. Kyllä meillä on aika monta asiaa, mistä me on luovuttu ja olemme parempia sen kanssa. Moni oli murheissaan, kun lyijy poistettiin polttoaineesta. Miten meille nyt käy? Kävi aika paljon paremmin kuin jos se lyijy olisi sinne polttoaineeseen jätetty. Tämän tyyppiset muutokset ovat kivuliaita, mutta kun me tuodaan kaikki samaan veneeseen, niin tehdään se kuva, että sinua ei jätetä yksin. Sinun elantoa, sinun elämää ei hävitetä edestäsi, vaan sinä olet tervetullut mukaan rakentamaan sellaista huomista, jossa myös sinä haluat elää, kuka oletkin. Tämä on se ilmastotoiveikkuus, josta mä haluan puhua ja ajattelin puhua tänä vuonna noin parin viikon välein. Mä otan mieluusti vastaan haasteita, heittoja, vaikkapa vähän mutkapallojakin, ja luonnollisesti pidän silmäni auki eri medioissa, jotta löytyy hyviä ideoita, miten tätä voitaisiin edistää, minkälaisia ajatuksia on. Ja kyllä niitä muutama mulla siellä kutkuttelee, milloin puhutaan ruuasta, milloin puhutaan energiasta, milloin matkailusta, milloin viennistä, yms. Mutta katsotaan, kunhan saa ne pureskeltua hieman paremmin kasaan. Toiveikkuuden halusin kuitenkin antaa jo tässä ja nyt meille keskustelun avaukseksi. Ja korostan vielä, jotkut käsittelevät asiaa eri toimin. Joidenkin mielestä toiveikkuudelle ei ole sijaa. Joidenkin mielestä tarvitaan määrätietoisia toimia. Minä en ole teidän vihollisenne. Jos sinulla on keino ja näkökulma, jolla toimit yhteisen hyvämme puolesta, luontomme hyväksi, ihmisten hyvinvoinnin hyväksi, toimi niin. En tule vastustamaan sinua. Käsittelen kyllä ehkäpä hieman näitä psykologisia aspekteja, miten eri kulmista ilmastonmuutosta voi lähestyä. Mutta minä sanoisin, että meille kaikille on tilaa, niin kuin todettu, inklusiivisesti. Ei ole yhtä oikeaa ratkaisua. Ja sehän tässä onkin hyvä. Meillä on olemassa kaikki teknologiat ilmastonmuutosta vastaan jo nyt. Teknologia on saatavilla, teknologia on käytettävissä, mutta luonnollisesti me kehitämme parempaa. Keksimme uutta, parannamme, tehostamme, visioimme. Suomessakin on vaikka miten paljon keksijöitä ja startuppeja ja kasvuyrityksiä ja hyvin suuria monikansallisiakin yrityksiä, jotka kehittävät näitä ratkaisuja koko ajan ja tuovat sen entistä lähemmäksi, entistä paremmilla keinoilla. Siinä on tervettä kilpailua, vähän sellaista visionäärihenkisyyttä, ennen kaikkea koko ajan uusia mahdollisuuksia. Eikä tätä ratkaista yhdellä keinolla, vaan meidän yhteisillä keinoilla. Nyt pitää vaan varmistua, että olemme kääntäneet kaikki kivet sitä varten. Ei tähän kohtaan sen enempää, mutta perästä kuuluu, kuten on luvattua.
toiveikasta vuotta 2021 teille kaikille. Kiitos.